vaan, muista tarjoa, muista tarjoa, muista tarjoa. Yes, Ona! Loistavaa, nyt on he vaihtoehtoi! Hyvä, Olivia! Vetopaikka. Tunnista vaan, pystytkö ottaa haltuun ja sit vetää. Oikein hyvä kuva! Jes Silja! Jamppa! Hieno syöttö. Hei, nyt Valkoinen pelattiin oma alue hienosti. Koko ajan oli syöttövaihtoehto ja siitä oli kiva syöttää kaverille eteenpäin. Oikein hyvä, jatketaan. Liikuvaa, liikuvaa. Jenttä muista rooli. Okei, hyvä. Lyrade. Oikeesti tiedät, että mikä?
Thank you.
Thank you.
Katsokaa mistä lähette, katsokaa mistä lähette! Sinne. Joo. Se yhtäkkiä. Joo. Se puuttuu kyllä ehkä vähän.